Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Pelipäivä. Hyvällä kentällä, hyvä vastustaja vastaan ja muuttopäivä. Mitä miettelet päivästä? Mä en multa odottaa, että me päästään pois sieltä. Mä oon kyllästynyt tähän paikkaan ihan kokonaan. Ai Uluvatu vai tähän kämppään? No varmaan molempi. Ei me olla täällä tehty mitään siistiä ennen. No, nyt me muutetaan. Lähdetään Gilin saarille huomenna aamulla. Joo, ei kai siinä. Mennään aamupalla eli valmistaudutaan matsiin. Tänään tulee joku Montenegro maju pelaamaan meille. Ollaanko me sanottu sitä? Joo, tai mä en tiedä, se tulee vissiin vasta niin kuin 9. päivä ilmeisesti, mutta ilmeisesti tänään tulee joku Indonesian maajoukkue pelaaja. No ei se mikään ihan voi olla sitten. Ok. Mä laitan housut ja mennään. No niin. Joo, kämppä luovutettu ja mennään varmaankin ravintola editoimaan ja chillaamaan ja jossain kohtaa sitten liittää alkaa pian vissiin tulee sade, että voitais vissiin lähteä. Eka kunnon sade ehkä tulos nyt, kun me ollaan täällä tälleen päivän liikkeellä. Katsotaan. Heijaa! Kuulisiko Ukkonen videolla? Me halutaan Ukkonen videolla. Äsken salamoi kerran ja jyrisi, mutta me aina missataan jyristykset. Yksi hyvä tuli maailman kovin ukkonen ja me ei saatu sitä videolle, koska niin me nukuttiin. No mistä sä tiedät, että oli maailman kovin ukkonen, jos sä nukuit? No kun me herättiin siihen, niin mä en ole ikinä herännyt ukkoseen, niin nyt mä heräsin ukkoseen ja koko kämppä tärisi ja meikä tärisi ja pelkäs oikein, että kohta tulee noutaja. Niin silloin se on maailman kovin ukkonen, koska jos ei ole kovempaa tullut, niin eikö se ole maailman kovin? Ollaanko me pian perillä? Joo, kaamestari. Eka kertaa näette videolla vettä. Paljon sadekaudella. Kuukausi oltu, eka kertaa vettä. Tulee ihan kylmä. Vali. Tuo ei tää nyt mitään lunta sentään ole. Ei onko se niinku tässä? Editit tulilla ja nyt saatiin myös ruokaa. Tästä videosta, mikä on nyt sit eilen julkaistu, niin mun mielestä ehkä yksi hauskimpia juttuja tai golfi ja kisen länkitys tähän mennessä. Hyvänäköistä nachot. Pasta. Kaksi pastaa tilattiin, tuli vaan yksi. Joo, mut eiköhän sieltä tuu vielä toinen. Täällä ei oikein jengi niinku... Ne ei sisäistä sitä, että me tilataan niinku alkupalat ja sit molemmille pääruoat. Ne luulee, että tää oli niinku mulle tää natsalautainen, mutta joo. Eiköhän se toinen ruoka tuu joskus vielä. Siis tota editoin. Mulla ei hetki ollut niin hauska, kun mä editoin tätä. Kisekärrää. Joo, nyt kun on pelipäivä, niin no, Faja ei osaa kommentoida YouTube-videoihin telkkarista, niin se nyt laittoi mulle tämmösen viestin, että nimimerkillä Romu Alavi heittää teille molemmille porkkanan res-budjettiin. Jokaista jommankumman tekemästä pelimaalista 10 € ja pelissä maalisyötöstä 5 € tulee sponssirahaa. Vastasin tuohon, että kova ja Metkylän ilun takia varaadikkoa. Ihan kova. Siis iso respect. Meidän pitää aina mennä siihen kakkosjoukkueeseen pelaamaan, niin saadaan vielä lisää budjettiin, mutta ei vaan. Hei! Koitetaan tehdä maaleja, niin mä heitän pikku porkkaan, että kaikki maalit, mitkä mäkin teen, niin voit laittaa suoraan pojalles, niin kisa voi saada sit vähän oman matkan budjettiin, niin mennään vaikka näillä. Ja toinen juttu, niin me saadaan ilmeisesti Bulldogsilla kittejä käyttöön. Ai niin. Tai siis niin kun annettavaksi muille. Tää on muuten ihan sairas. Siis tuli viesti niitä semmoiselta, mä en tiedä onko se joku niinku kakkosjoukkueen coachi vai mikä coachi se on, mutta laittoi viestiä, niinku, että ne on nähnyt, että meillä on kova hype IGS ja YouTubessa silleen, että me tehdään niinku paljon Bulldogsista kontsaa tälleen. Ja ne oli silleen, että teillä on varmaan niinku Suomessa paljon tyyppejä, ketä haluaisi näitä Bulldogsin pelipaitoja. Ne lupas ainakin kaksi niin kokonaista kittiä, pelipaita, shortsit ja sukat. Ja sit ne voi kustomoida ne ihan miten niinku ne voittajat haluaa, että joko meidän nimillä tai jollain muulla, mutta me miettiin, miten taisi reiluin tehdä. Wow. Ja tultiin siihen tulokseen, että me tehdään siis vähän niin kuin kaksi arvontaa. Toinen on nyt julkaistu meidän IGC, meillä on kisen kanssa yhteispostas, eli kumman vaan kanavaan menee, niin löytää arvonna. Todennäköisesti äijä. Kumman vaan. Ja sieltä ei pidä siis mitään muuta. Menkää seuraava vaikka Bali Bulldogs ja seuratkaa meitä IGS ja kommentoikaa, niin kommenteista valitaan yksi. Mun mielestä puolesta voi kommentoida ihan mitä vaan. Mm. Niin laitetaan yksi paita arvontaa sitä kautta. Ja Bali Bulldogs seuraaminen, sillä nyt ei ole silleen periaatteessa mitään väliä, mutta mun mielestä se on vaan leija. Jos suomalaiset menee seuraamaan Bali Bulldogsiin, ne vähän niin kuin ihmettelee, että mikä tämä Suomi oikein on. Laitetaan niin kuin
Laitan niin vähän ihmettelemään, että mikä tää Suomen meininki oikein on täällä Gillas ja muualla. Ja toinen paita tai toinen kitti laitetaan vaikka tolle Cliffa Plus jäsenien kesken, että niille, ketkä on jaksanut sen mennä tilaamaan, niin laitetaan toinen kitti sinne, niin siellä on sitten vähän paremmat todennäköisyydet vielä voittaa, niin linkki löytyy siihen liittymiseen deskistä ja, tai en mä tiedä, juu, sieltä se löytyy ainakin, linkki deskistä. Mitä tarkoitat sille, että paremmat mahdolliset voittaa Cliffa Plus? Meillä on paljon enemmän plusjäseniä kuin... Siellä on joku 10. Joo, no niin, mut mennään takas videon pariin. Aika sairastin, koska me ollaan alusta asti haluttu, että me saatais noita Bulldogsin paitoja Suomeen, koska olisi varmaan aika leija Suomessa. Joten joo, arvotaan 2 full kittiä, millä kustomoinnilla vaan haluaa, niin... Joo, arvonta päättyy 13. päivä tammikuuta lauantaina. Selkeä. Onko siinä muuta? Laitetaan nimmarit kylkeen ja... Joo. Jos voidaan, niin tuuaan, mutta lähtökohtaisesti postille. Koitetaan viedä käteen tai postille, katsotaan. Riippuu vähän missä päin voittajat on. Ja äsken oli muuten hauskaa. Tähän tuli joku aussia ja ensin se oli silleen, silloin oli akku loppu, se pyysi meidän laturiin lainaa. Lähti laturiin, se tuli jossain kohtaa sen huomasi, että editoitiin tämä YouTube-video, mikä itse asiassa nyt valmis. Niin se tuli jauhaa kaikkea, että mikä, millaista sisältöä me tehdään ja kaikkea. Laittu vissiin kanavan tilaukseen ja tälleen. Niin täällä on kyllä, oli pirun mukavaa. Ja... Tehdään sille jätkälle yksi video englanniksi jossain vaiheessa. Joo, se sanoi, että sit kun lentoo takaisin, ne laittaa YouTube Premiumin tilaukseen ja laittaa meidän videot lataukseen lennonajaksi. Niin täytyy tehdä yksi video varmaan englanniksi, niin se ei ja tajuu edes jotain, mutta se kyllä kehuu, että meillä on myös niinku looks, että se voi vaan kattoakin meitä. Joo, siis jep. Kohta peli muuten, ihan vaan by the way. Meidän pitää varmaan puolen tunnin päästä lähteä matsiin jo. Mitä odotuksia? Tänään on itseasiassa ilmeisesti pirun kovaa vastusta ja Härikin laittoi viesti, että tough opponent today. Ja niin, koitetaan voittaa. Missä jollain hyvällä kentällä, niin tulee hauskaa. Mut harmi, että se oli hyvä vastus, niin ei saada niin paljon faijaa nyt maalipana tai en tiedä, saa nähdä. Kiva päästä ainakin hyvälle kentälle pelaamaan. Ja nyt pitäis olla ainakin, no toistaiseksi jo mahaa kunnossa. Niin, joo. Jalat on kyllä vähän jumis. Mulla ainakin viime pelistä vasta 2 päivää vai? Niin tosta käveli vessaan, niin aika jumissa paikat, mutta en tiedä mitä sulla. Mulla on vielä enemmän jumis. Kai se siitä aukeaa, kun vähän mennään seisoskelle tuohon helteeseen. Niin nyt on vaan, katsotaan paljon nyt on vaan. No ei kyllä helle, nyt on vaan 30 astetta. Joo, lähdetään matsiin varmaan skootteriklipin kerran. Tää nyt ei taas etene oikein tää homma tässä. Ja nää ruuhkan poikasta on ja meidän ohituskaistakin on nyt vähän vetinen, niin ei päästä sinnekään enää, vai äsken mentiin siellä kuin pari kilometriä, mutta lähdetäänkö taas haastamaan? Mm-hmm. Nyt näette täällä, miten skootteri dominoi liikennettä verrattuna autoihin. Tää on meidän keini. Tää on meidän keini. Anna. Tehtiin nyt tämmönen. Nyt on turisti. Turisti edessä. Toi oli turisti. Toi jäi. Oli. Törkää. Ja sinne niin ja... Nyt on muuten sukat kurassa. Ei saakeli. Nonni! Jees! Nyt mä haluis laittaa jalkaa maahan. En mä tiedä. Mun tukka kastui vähän, mutta tässä kastui vielä vähän enemmän, niin Jees! Kerran kuukaudessa 100 niin kuin Martin, niin kyllä on tulva. Missä on viemäriverkosto? Päällillä on tulvaa. Pyydettiin sitä skootteriklippiä lisää, niin tästä tulee aika pitkä leikkaamaton skootteriklippi varmaankin. Kyllä mä oon haluan. Noin vaan. Onpa vaikea peli.
jalitää. Tää on se niinku punainen valo, kun jengi menee. Joo, tää kyllä riittää mopoilusta. Joo, se riittää ihan hyvin. Okei. Okay. Oho. Joo. Nyt on näin. No jää. Siis tää on nätti. Tää on sairas. Tää on niin sairas, pitää ottaa IG-story, koska sitä ei tapahdu niinku hirveen usein. Joo, katsottiin äsken vähän ton vastustajan Persevan FC tai joku Persevan IG:tä ja ne oli pelannut loppuvuodesta Bulldogsia vastaan ja ne oli voittanut Bulldogsin 13-2. Ja näyttää aika sporttisilta noi vihut tuolla, että kyllä heijakin näyttää. Onneksi ei meillä hätää. What? 13-2 tän Bulldogs viimeksi turpi, eli tästä saattaa tulla kylmää kyytiä meille, mutta en tiedä. Olisi kiva joskus kokea, miltä tuntuu häviäminenkin putispeli valilla, mutta saa nähdä tuleeko ne. No ei näissä olosuhteissa ainakaan kylmää kyytiä tule. Saakeli nytti kenttä. Joo, katsotaan mitä tästä tulee. Onkohan geng täällä. Ise. Tänään byyri. Mä tarjoan safkat. Ei tuu. Come on, Ise. Siinä oli safkat lähellä. Mbappe on kuot. Oi! Ihan hyvin sujuu peli sille. Joo.
Harry! Kosteet on. 2-2. Niin. Kyllä tästä. Joka maali on tullut tähän mennessä kameralle. Noniin, kova. Kyllä mekin tehdään vielä. Siellä on leikkuripöydällä tavaraa. No niin. Tuo energia säästi toisen puolen aikaan, nyt tehdään pari maali. Ei kiinnosta tippaakaan. Hyvin. Back post! No. Oh. Behind! Time, Matty, time! Shoot. On. Shoot. On. Oh. Oi! Well done, boys! Well done! Hei! Hei! Mä koutsin sama just tuota ennen ekkaa peliä. Aina jos on niinku vieraspeli, niin tota, kotijoukkoja aina hommaa tuomarin, niin joka ikinen kerta vieltää vähän kotiin. Joo. Että ei ihan varmaan niin se meni. Ei pitäis ottaa kuumaa, mutta aina kyllä ollaan otettu. Wikipediahan voitaisiin päivitellä yhden maalin lisää. Se eka mitä mä luulin, niin se ei ollut, mutta terkkuu kirjoittajalle. Ykkös? Kolmas. Kova. Kova. Pikku juominen ensin. Mitä se oli? 5-2? 5-2 varmaan. Ja 1+1 ja... 1+1 varmaan. Penaldona tietenkin pilkosta, totta kai. Totta kai. Otan guys. Siis katsotaan, että vettä taas tippuu mettäneen välistä. Sortsi. Hyvä lammi. Aika märkä kohta, ihan märkä. Joo, kyllä täällä vähän soi ja tulee vähän tämmönen kostean kuuma ilmasto. Oli hauska peli kyllä, koska oli Viron kova vastustaja. Jep, tää oli varmaan ainakin paras peli, mitä me ollaan pelattu. Jep, oli. Saakeli itselläkin vastasi kaksi semmoista väkkärää pikkumies, niin niitten perässä sai vähän kääntyillä, mut... Semmoisten perässä on persästä kyllä joo. Niin ja... Mulla on oikea jalka ihan täysin puutunut ja otin nilkkaakin ihan hyvin läiskäyssä yhdessä kulmassa. Nyt on jalat kyllä sen verran p***a, että en kyllä tällä pari päivää. Muuta kuin Fortnite. Vai pitääkö me hakea Changosta leikkari? Kyllä se pitää nyt hakea. Oh, nyt on kyllä aivan loppu taas. No, ei tässä tarvii enää hirveesti vlogailla. Muutetaan ja näin näytetään kämppä seuraavaksi. Joo. Otetaan vain killalla pikku Guenaa vielä. Tänään ei ole varmaan nyt yhtään kysymyksiä. Niin, joo, sitä, joo. Niin, illan rauhoitetaan Guenaan parissa. Joo. Nyt on hikinen kaveri. Seuraavaksi on fressi äijä. Joo, taas ollaan loppu, mutta Wikipedian päivittäjälle, niin meikä pelas taas 90 minuuttia, 1+1, kise pelas. Taisi pelata taas joku about 60 minuuttia, pelas kans hyvin, meinas tehdä byyri. Taisi mennä
Veskan torjunnasta johonkin ylärimaan kautta yli tai jotain yksi kuti. Ja pari muutakin lähellä piti tilannet, joten hyvät matsit oli ihan molemmilta. Ja eikä siinä nyt mennä johonkin paikalliseen ravintolaan vihdoin syömään. Ja Harry kutsui meidät jonnekin mestaan. Niin lähdetään safkaan ja sit muuttohommiin ja pari kysymystiltä. Joku muuten luuli, että me ollaan Ronaldo-faneja, kun me huudetaan kukaan videoissa. Sitten se oli pettynyt, kun me oltiinkin Messi-faneja. Jotakin Rolle-faneillekin välillä. Nonni, akkukin loppuu pieni morra. Hyvää päivää. Uudet enkat, 108. Pirun kova. Jännistä ton verran. Joo. Nyt me tultiin tähän meidän kämppään, missä me ollaan yksi yö ennen kuin me lähdetään tuolle Gilinsaarelle huomenna aamulla, niin nyt tulee nopea kämppäesittely. Tossa ovi, niin tästä tulee sisään. Siellä on kise. Täällä on vessa. Kylpyamme. Tuohon mennään illalla. Täällä oli vettä. Ja tää on niinku aika leija. Täällä on varmaan pimeä, mä en tiedä näkyy. Oho, tää näkyy vähän valo itseasiassa, joo. Täällä on tämmönen ihan pirun iso parveke. Tää on niinku aika pirun iso parveke. Ja tässä vissiin niinku näkyy meri. Mut ei näy niinku pimeällä. Mut tää on vähän niinku bay view. Eli satama. View. Eli me kai niinku kävellään ihan niinku... Ui, mitä? Eli joku perhonen päin. Täällä on jotain yöperhosia. Me niinku kävellään tossa niinku yksi talo, niin tosta meillä lähtee huomen vene vissiin. Niin joo. Tää kämppä maksoi mielestäni 30€. Eli ei paha. Joo. Pimeällä tosiaan merinäköala, kun mitään ei näy, niin voi sanoa, että on merinä. Nice person. Mennään sisälle. Hieno parveke, mutta ei mennä täällä vihdytä. Isaa! Joo, kaveri tällainen jalkapallo. Tänne on liikaa puujalkavitsiä, niin nyt se on niinku tullut niinku ihan sairaudeksi. Iski puujalkkaa oman nilkkaan. Ja tähän kuuluu 30 vielä aamupala molemmille, mikä on aika chilli. Nyt me odotaan päivittäiseen rutiiniin kuuluva Q&A. Ja joku kysyy tuohon ihan uusimpaan videoon, mikä me julkaistiin just tuossa noin, että vastaako me ikinä mihinkään muihin enää kuin noihin donate-kommentteihin, niin vastataan. Mutta tässä on pieni niin kuin ongelmallinen dilemma. Onko se oikein sana? Pelkkä dilemma riittää varmaan. Joo. Tai ongelma. Ongelma, että kun me haluttaisiin totta kai vastata kaikkiin kysymyksiin, koska me luetaan ne muutenkin jokainen. Mut sitten, jos niitä on joku 300, niin ei voida vastaa niin lähes kaikkiin. Et sitten... Me koetaan... Jos joku laittaa donaten, niin se on vähän... Niin. Et jos joku käyttää niinku rahaa meihin, niin sit me koetaan, että kyllä me niinku... Se pitää sentään antaa takaisin, että me luetaan niinku vastaan siihen kysymykseen, mikä se on ollut. Mutta sitä varten meillä on noin viikoittaiset. No ei olla ihan joka viikko tällä hetkellä pidetty. Mut koetetaan ehkä joka viikko pitää yksi tämmönen Q&A-video. Niin, siihen sitten... Poimitaan parhaat. Niin, et siihen poimitaan niin kaikki muut kuin nämä donate-kommentit. Tai yhteisvideosta tulee donate-kommentit ja Q&A-videosta tulee kaikki muut kuin donate-kommentit. Ja niin. Ja nyt tengo plussa, niin ei varmaan tule enää donateja. Niin, ainakaan toivottavasti. Hei, jos tilatte... Toivottavasti. Jos tilaatte plussan, niin sinne tulee niin 3 Q&A-videoa viikossa, niin jos te haluatte varmasti etteen kysymykseen vastaan, niin se on niin kuin varmintava. Joo, lähdetään vaikka purkamaan, niin Jasu Lehtinen laittoi 599 ja tehkää Balin herkkujen maisteluvideo. Ok, tehdään. Lupitsa laittoi 2€, vähän vajaa 34 tonnia siitä teille. Juokaa vaikkapa välivedet, spraitit, mehut, kivenäisvedet, maidot, piimät, limonaadit, kahvit tai vaikkapa suuret ja mahtavat elektrys. Kansajanoa Fortnite gameplaytä Aasian servun pelätyimältä, uskon, että kisekärrää siinäkin kisekärrää. Vaikka kisekärrää näitä muita videoja, niin voin sanoa, että Fortnite-servuilla sitä samaa ei ole havaittavissa. Ei varmasti, ja äijäkärrästä on tähän kysymykseen vastaamisenkin, niin tuota, siitä bonga. Kiitos. Tukester laittoi 249 kiselle kaljarahaa. Kiitos. Miika Sakari laittoi 599 siinä kiselle vähän aikuisten kiukkuli muun rahaa. Bros. Kiitos. Tulee molemmat käyttöön, varmasti. Juu. Make laitto 599 mukavaa päivää. Kiitos. Meillä on täällä yö, mutta me luettiin tuo kommentti myös aamulla, niin me pidettiin tosi mukava päivä. Meillä on oikeasti tänään tosi hyvä päivä. Vitsi, voisin kertoa jo uutiset, mutta mä oon niin onnellinen kisen puolesta. Ihanaa oikeesti. Muistakaa niinku nauttia elämästä. Mä oon niin onnellinen kisen puolesta. Veat Vex 6434 laitto 599 ja hyvää kontenttia jatket.
Kiitos. Todella iso kiitos. Ja kontentti vaan niinku, eilen me julkaistiin meidän mielestä ehkä hauskin video siinä golfissa oli, mä nauroin sitä golf-videoa ainakin ihan virusti, koska kise länkytti siinä hyvin kisekärräs. Ja nyt meillä tulee hyvää, mennään saarille, hyppelee vähän Kilijärille, niin siitä tulee hauskaa mennä snorklaa esimerkiksi, ja sitten mennään selkeä sukelluskurssille, ja siinä on vähän pelejä välissä, niin mun mielestä kontsa ainakin on tulossa. Ei usko. Toni laittoi 5 euroa Ilarille ja kisällille oppirahojen maksuun. Kisälli. Kiitos. No ei mene varmaan mulle, koska toista ei pystytä tunnistamaan varmaksi. Jupp. Luke Zui laittoi 2 euroa. Älkää kuitenkaan lopettako tai lue kokonaan tässä. Ah, mä voin lukea nopeammin, mitä siinä lukee pikkuhetki. Joo, eli bensarahaa, että voidaan tehdä enemmän skootterilla ajoklippejä. Niin skootterilla ajoklippejä. Eiku tää video, mikä tulee nyt, niin tässä on aika sairaat skootteriajoklipit. Ensin hullu ruuhka ajoklippi ja sitten meidän usenkka. Totta. Ja siinä oli aikaisemmin, että älkää kuitenkaan lopettako näiden sekoiluvlogien tekemistä, vaikka futisatkuukin on SuomiTuben ainut kanava, joka tekee vlogeja, eikä jotain tyylisiä kisailuohjelmia. Toi on aika sairas. On, ja tämmösiä me tykätään tehdä, niin tämmösiä me tehdään, ja kiva, jos tykkäätte näitä kattoo. Elekkinis, tai on laittanut muuten aikaisemminkin. Laitto 249. Harvemmin SuomiTube tulee seurattua, mutta jatkien videot on kyllä piru jees seurasta, kun U20-lätkän MM-kisoja nyt tajuu sinne, että me ollaan käyty jo tuu kysymyksellä. Toi me käytiin eilen läpi, mutta tupla lukeminen siitä. Mm. Ok, onks tässä muuta? Julkaistiin äsken YouTube-video. Huomenna meidän pitää 4.7.30 aamupala, eli emme paljon niin kuin auringon valossa tai rantamaisemaa nähdä, mutta ehkä sillä on vähän noussut. En mä tiedä. Sen verran vielä sanon tässä vaiheessa, että Ilu teki tänään pelissä tosiaan 1+1 ja Faijalle, että saman tien 500 euroa tilille, että shoutti Faijalle. Faija, shoutout. Mä pidän sun pojan täällä hengissä maaleilla. Ja mä pidän sun kanavaa hengissä. Se on ihan totta. Ja muuten, me ei kuvattu sitä, mutta kaverit, voitteko te uskoa? Me käytiin pelin jälkeen syömässä niinku todella paikallista ruokaa. Ja mitä se siis se maksoi joku 18k vai? Joo, euro. 18k. Se maksoi niinku yhteensä, me tilattiin 4 juotavaa ja 2 niinku pääruokaa, niin se maksoi joku 80 jotain tonnia. Eli niinku 500, esimerkiksi joku 5 kertaa vähemmän, mitä tänään maksoi ruoka tuolle. Et kyllä toi paikallinen niinku on vähän halpaa, mutta me ollaan vähän niinku vältytty nyt tuolta paikalliselta, mutta ehkä tästä nyt motivoituneena vähän jatketaan paikallisuuksiin myös. Epäilen. Sama. Ja sen verran haluan vielä kiittää niin Herman, joka oli tänään katsomassa peliä ja kuvasi siis todella paljon matsia ja sen takia saitte ottelukoosteen, niin kiitos Hermanille. Kiittäkää kommentissa Hermanni. Kiittäkää Hermanni. Hermanni oli muutenkin pirun mukava ja se tuli kans meidän kanssa syömään, niin big respect Hermanille. Ja jos sieltä on muitakin tyyppejä tulossa palille, niin laittakaapa meille koodia. En tiedä, mistä meidät tavoittaa parhaiten. Varmaan Instagramissa. IG:ssä. Jos ei sieltä tule vastausta parin päivää, niin laittakaa kiselle IG:s. Susta saa ainakin IG:skin. Jos ei kise saa IG:skin, niin laittakaa mun sähköpostia. Äijällä on kyllä niin paljon IG:ssä DM:iä. Mulla on tullut siitä, ei silleen, että niitä tulisi liikaa, mutta kun ei tekevät niin paljon kaikkea muuta, että se ei. No niin. Ei epätä enempää. Lähdetäänkö nukkuun? Lähdetään nukkuun. Ja. Tai siis poreamme ja se ei nukku. Mm. Ja ei kerta sitä. Mm. Moi. Mä tiputan puhelimen tästä, niin video loppuu.